Do you like this beer? It is a year. Ihan hirveä happami. Ihan hirveä happami. Ja näytäis, kun se likka pistää suunsa. Koitan siitä. Ei mitään muuta kuin siitä. Tuleeko sieltä video? Onko tuolla hiassakin yksi? Oh. Oi! Ei mitään vikaa. Ei mitään vikaa. Ai että teidistä on kasvanut tämmösiä. Oikee jo. On teitistä kasvanut niin. Oikin oli ihan pikkuinen silloin keväällä, että